Oikein markkinahenkistä maanantaita. Terve. Täällä on karvakunnot Ransu ja Mara. Ei kun mikä se on se Eno Elmeri. Ei tosissaan. Viikinki ja Marakatti. Tultiin käymään mökillä ja kohta keitetään tuossa päiväkaffet ja etsitään nuo koirat. Toisella on juoksuaika. Ei siis tällä vaan tuolla koiralla. Niin Mulla aina. Joulut, silloin aina joo. Mutta on ihan kivaa. Varsin niin kuin on hyvä hajuaisti. Mutta joulut on juhlittu ja lahdet on vielä, lahdet on aukastu ja kakkaan semmoista jankkia, kun on kinkkua ja lanttuaatikkoa syöty. Että vaikka 10 kehtoa meristä pyyhkii, niin aina ja merkkipaperi. Tämä varmaan kiinnostaa erityisen paljon meidän seuraajia. Ja loput on sitten pöksyssä. Sen verran aina pitää olla kovilla hetkellä paskoa housut, ei saama hankko. Mutta semmoista ajateltiin tuossa kaikennäköistä pölyväilyä, ja kun kesä on tulossa vielä enemmän, niin olisiko porukalla kiinnostusta? Kesä on tulossa vielä enemmän. Niin enemmän kuin nyt, kun ei ole vielä oikein arimoottokelit. Mutta kesä on ihan tuossa korvalla, niin pantais YouTubelle kanava pystyy. YouTubelle kanava pystyy, niin pantais semmosia, ei pantas vaan, se on Pornhub nimeltään se kanava. Ei semmoista, mutta erottista luontoista ohjelmaa. Ei tosissaan, kun semmoista kaikennäköisiä arkiaskareita, mitä me touhutaan mökillä ja tuolla viikolla. Ja siinä voidaan pistää vähän punttisalituohon ja virmataan tuolla kun ollaan salilla ja sitten alkaa narsissi-istutukset tässä ja perennoita laitetaan ja semmonen, mikä se on se Maajussi, Morsian ohjelma, niin kaikki ne tullut sitten YouTubelle. Maajussille karsastaa, mikä se on? Niin. Semmoinen. Maajussilla karsastaa. Semmonen idea. Ei kun semmoista, niin meillä on niin paljon ylimääräistä aikaa. Ja energiaa. Molemmat tekee 2 vuoroa töitä ja perissä on pitkällä männää, että läpsyllä vaihdetaan ovesta, niin sitten joutoaikana voitaisiin vilmellä sinne Vilmiin. Saisitte sitten ihmetellä, että mitä siellä tapahtuu. Ei tarvitse kysyä, että mitä tapahtuu, kun näkee ruuvulta. Loppupelissä istutaan sohvalle ja jaksetaan. Niin, joku ei voi olla sellainen sohvaperuna ilta, että katsotaan perkele pelkästään telekkaria. Nykyään tullut sillä kyllä niin paskoja ohjelmia, että luonto-ohjelmakin on tänään on sellainen ketun rääpälle siinä koulutti poikasia maailmalle. Ei tossaan, luonto-ohjelmat on hyviä ohjelmia verrattuna nykyajan uutisiin. Niissä on ihan paskoa. Mutta semmonen kanava olisi tulossa YouTubelle. Jos kiinnostaa. Jos kiinnostaa. Jos vielä kiinnostaa. Jos ei kiinnosta, niin on silti tulossa. Sen niin voi mainita siihen kommenttikenttään, että ei kiinnosta. Niin me tehdään siitä huolimatta. Sitä ei ole pakkokaan. Tää oli niinku kalluppi, mutta sitten ei kuitenkaan tarvitse vastata. Ei kun voi vastata sinne. Ja vaikka on eri mieltä, että ei missään tapauksessa tullut ruutuihin enemmän, niin me tehdään silti. Ihan kiusalla tee. Nyt me lähdetään kahvinkeittoon tuohon ja nykästään siinä vielä joulutortut poskeen ja sitten lähdetään lämmittämään sauna ja sitten pyökässään villaa. Mitä tehdään? Ei. Katsotaan jotta illalla, jos olisi pientä mahista. Pupsuttelua. Pientä mahista. Ei tiedä. No sen näkyy sitten illalla, jos on vielä hyvällä vielä, yhtä hyvällä vielä kuin nyt, niin sitten mahista. Muuten ei. Nyt tulee pitkä video. Muuten katsotaan rettupelta videoita ja haskella. Hei tosissaan. Nyt kaikille oikein hyvää joulujatkoa. Joulujatkoa. Niin karvakunnot kanavalla sitten. Joo. Heippa. Heippa nyt kaikille. Kiva päivää. Käykää pistämässä kommenttia. Kiitos.